Tervetuloa meidän podcastiin Heikki ja Evangelina Taakala harmoniassa. Harmoniassa, koska Jumala sana antaa meille harmonia espanjaksi. Ja olen täällä Meksikossa palvelemassa Herraa ja meillä on erittäin tärkeä aihe, joka olemme huomanneet Heikin kanssa, että vaikka jollekin voisi olla niin tuttu ja niin yksinkertainen, uudesti syntyminen Jeesuksen kautta ei ole helppo kaikille. On monta eri asiat, mikä meille on tullut. Esimerkiksi kysyä ihmisiä tai heillä on varaa opetuksessa. Ja nyt on hyvä, että Heikki voi viedä meitä opetukseen. Mikä on uudesti syntyminen? Voitko alkaa, Heikki? No alkaa siitä ensinnäkin, että uudesti syntyminen on elämän tärkein asia, minkä ihminen voi tehdä. Siinä mielessä, koska siinä saa pelastuksen. Uudesti syntymistä ei tarvitse ymmärtää. Silloin kun sä tulet uskoon hengellisesti, tarvii pyhän hengen siihen ensinnäkin ymmärtämään se. En mäkään ymmärtänyt, mitä tarkoittaa uudesti syntyminen, kun mä tulin uskoon. Mä tiesin vaan, että mun pitää antaa elämä Jeesukselle ja mun pitää tulla uskoon, että mä saan synnit anteeksi, pelastuksen ja kaikki sen elämän. Myöhemmin mä vasta ymmärsin, mitä on uudesti syntyminen. Mutta semmoinen fariseus nimeltä Nikodemus tuli Jeesuksen luo yöllä ja alkoi kysymään asioita Jeesukselta, sanoi, että me tiedämme, että sinä olet Jumalasta, ei kukaan voi tehdä niitä tekoja muuten, mitä sinä olet tehnyt. Sitten Jeesus sanoi Nikodemukselle, kun Nikodemus tiedusteli, että kuinka ihminen voi mennä sisälle Jumalan valtakuntaa. Jeesus sanoi, että jos ei synny uudesti ylhäältä, ei voi päästä sisälle Jumalan valtakuntaa. Ja Nikodemukselle tämä oli sitten semmoinen niin kuin mahdoton asia ymmärtää, joka on ihan selvää, jos ei ikinä ole kuullut edes tämmöistä asiasta. Mahdoton asia ymmärtää. Hän luulee, että se tarkoittaa, niin kuin, että ihmisen pitää jälleen syntyä ja mennä ikään kuin äitinsä kohtuun takaisin ja syntyä sieltä uudestaan. Jeesus selitti, että uudesti syntyminen on kokonaan hengellinen. Että mikä on lihasta syntynyt liha, mikä on hengestä syntynyt on henki. Jeesus sanoi, että pitää uudesti syntyä, kun ihminen antaa elämänsä Jeesukselle, niin sillä hän saa niin kuin sitä myötä sen kautta hän saa pyhän hengen asumaan hänen henkensä. Hänen henkensä niin kuin uudesti syntyy ihmisen henki, ei sielu eikä ruumis. Ja se on täysin hengellinen tapahtuma, ja kun pyhä henki menee ihmisen henkeen sisään, se uudesti synnyttää kokonaan uudeksi ihmisen hengen. Ihmisen kristinusko on niin usko Raamattuun ja usko Jeesukseen, usko Jumalaan, kun Jumala on vain yksi. Kaikki muut uskonnot puhuu siitä, ja kaikissa muussa uskonnossa pitää niin kuin itse, sun pitää tehdä jotakin, sun itse niin kuin pitää ansaita ikään kuin ja mukamas sun pelastus, että sä pääset taivaaseen tai paratiisiin. Ja sun pitää tehdä tekoja sen kautta, eli se perustuu kokonaan suoritukseen ja tekoihin. Kaikki muut uskonnot. Kristinusko ja aito usko Jumalaan ja Jeesukseen on pelkästään armon kautta. Efesolaiskirja sanoo sillä, että armosta te olette pelastettu, ette tekojen kautta, se on Jumalan lahja. Eli kun ihminen sen kautta, kun hän uudesti syntyy, kun hän tulee uskoon, hän saa kaikki synnit anteeksi. Sun ei tarvitse tehdä mitään, sä et voi tehdä mitään, sä et voi ansaita pelastusta Jumalalta, vaan se on pelkästään Jumalan armosta sen kautta ja sen työn kautta, mitä Jeesus teki ristillä Golgatalla, kun hän kuoli meidän puolesta. Jeesus antoi henkensä meidän puolesta, hän kantoi meidän syntimme, sanoo Raamattu, hän kantoi meidän sairautamme, hänen haavoissa kautta me olemme parannetut. Eli sitä kautta se työ, minkä Jeesus on tehnyt, hän on tehnyt työ meidän puolesta, hän on kantanut meidän kaikkien synnit. Sun ei tarvitse niitä kantaa sen myötä, kun sä annat elämäsi Jeesuksessa uudesti synnyt. Sä saat kaikki syntis anteeksi ja Jeesuksen veri puhdistaa sinut kaikesta synneistä. Sen jälkeen ihmisen sisin muuttuu ja hänen elämänsä muuttuu. Se on henki, ei sielu eikä liha, vaan hän muuttuu hengellisesti hänen sisimmässään. Koska kaikki mitä meillä on, mitä tulee, se lähtee meidän sisältä, meidän sisimmästä, meidän sydämestämme. Ja sitä myötä tietysti Jumala vapauttaa meidän sielu alkaa vapautumaan, sielu alkaa tulemaan rauha. Koska muissa uskonnoissa myös rauhaa niin kuin, tavallaan itse yritetään tehdä. Sun ajatusten voimalla, meditaation kautta ja sun sisäisen voiman kautta. Mutta Jeesus sanoi, että rauha minä jätän teille, minun rauhani minä annan teille.
Ja Jeesus sanoi, että en minä anna niin kuin maailma antaa. Maailmassa teillä on ahdistus, mutta olkaa turvallisella mielellä, minä olen voittanut maailman. Eli Jeesus on jättänyt meille rauhan. Se rauha tulee itse asiassa, se tulee niin kuin ulkopuolelta, kun se tulee Jumalasta. Mutta se tulee meidän henkeen, se tulee meidän sieluun sitä kautta, ja se tulee Pyhän Hengen kautta, koska me ollaan uudesti syntyneet, se tulee sitä myötä, ja meillä on Jumalan rauha meidän sisimmässä sen jälkeen. Ja siinä mielessä se tulee meidän sisät, mutta se on Jumalan rauha, eikä meidän oma rauha, eikä omien ponnistelujen kautta. Ja Jumalan sanan kautta me kasvamme ja vahvistumme sen jälkeen hengellisesti ja ymmärretään Jumalan tahto, koska hengelliset asiat voi ymmärtää vain hengellisesti, ei lihallisesti. Eikä intellektuaalisesti. Järjellisesti, sanotaan, joo, järjellisesti. Se on, okay. Joo, se on eri asia. Okei. Eli uudesti syntyminen, se on niin kuin se kaiken pointti ja kaiken asia. Ihminen ei voi pelastua, ei voi saada syntejä anteeksi, ei voi tulla sisälle Jumalan valtakuntaan, ei voi ottaa Jumalaa vastaan hänen elämässä, jos hän uudesti synny. Mutta ennen kuin sillä hetkellä, kun ihminen uudesti syntyy, sinun ei tarvitse järjellisesti ajatella sitä ollenkaan eikä ymmärtää. Ymmärrys tulee myöhemmin sen kautta, kun Pyhä Henki antaa sinulle ymmärryksen. Jumalan henki, joka asuu sinun sisässä. Entäs Heikki, se tarkoittaa sitä, että ihminen ei tarvitse, tietysti niin kun on tärkeää, mitä Raamattu sanoo, mutta ymmärrän vain sen, että itse ei voi niin kuin muuta, niin kuin sä sanoi, eikä pelästä. Mikä tahansa olisi, vaikka laitaisit joku liivi ja mikä se on itsemurhaliivi niin, ja päästä sitä kautta paratiisiin. Mutta eikö muuten niille, joka on ollut, neillä on tosi, joilla on tehnyt näin, semmoisella opetuksella ja uskonnolla, heillä ei ole ikinä, esimerkiksi islamisessa, ei heillä ei ole ikinä pelastusvarmuus. Ei koskaan. Ei missään uskonnossa pelastusvarmuus. Kaikki on tekojen kautta. Sun pitää kaikki suhrata jotakin. Ajattelet sitä, että onko tämä riittävästi mun Jumalalle tämä uhri, mikä mä teen oma elämää. Mutta eikö se ole mahtavaa, että Jeesus on antanut oma elämä meille, että koska se tekee just, kun ihmiset tekee hulluja ja pahoja meidän tarvitse tehdä mitään. Mutta uskoa Jumalaa, ottaa Jeesus vastaan meidän sydämen. Äärettömän helppoa. Heidän Jumala on käskenyt tehdä sen. Ja sä murhaat toiset ihmiset, jotka eivät usko niin kuin sinä, ja sulla on se oikea, koska sun Jumala vaatii. Eikö se ole ihan kauheata? No, se on kauheata. Olen itse meksikolainen. Ja ennen esimerkiksi Meksikossa, ennen kuin tuli se kristillisyys, katolisuus, joka toi meille, vaikka katolisuus on vain uskonto, mutta kuitenkin se taustalla on myös niin kuin Jeesus todella Jumalana ja pelastajana, mutta kuitenkin ennen meillä oli se esimerkiksi palvoimme aztekit ja majat ja kaikki ne intianin niin kuin ne uskonnot, ne uhrasimme esimerkiksi, niin kuin Raamattu sanoi, lapset siellä, niin kuin siellä pyramidin ylhäällä. Se on kauheata. Sinun, tiedätkö, kerran, mä voin kertoa nopeasti kokemus, mutta kerran olin siellä Cancunissa, se Chichen Itza, se on se pyramidi, joka on todella kuuluisa niin kuin Meksikon Karibialla. Ja siellä oli niin kuin turistinäyttö, ja sitten me olimme katsomassa, kuinka tämä turistiopas oli kertomassa, minkä uhrit tekivät siellä. Ja hän sanoi, että täällä uhrasivat kauniita neitsyt, valikoivat nuoret neitsyt tänne heidän epäjumalalle, joka vääti heidän elävä sydän. Ja hän sanoi semmoisen kauniita niin kuin sinä, ja veti minua kädestä, sanoi, tuu tänne, esitellä näin, ja tämä ja näin, ja sitten ja ottivat elävät sydän ja heittivät mereen. Kiitos Herralle, minä olen tehnyt jo semmoinen parannuspaikka. Minä itse en niin kuin jollain tavalla halusin, tai kuitenkin minä sanotun irti semmoisesta demonista, homista, kun ymmärsin se asia, mutta kun tulin usko. Mutta sitten se oli kamala, ajattele nuoret, paras, ja sen kautta ajattelivat, että se heidän Jumalan viha on jo, mikä se on niin kuin tyyntynyt, laantunut, silloin sovitettu. Mutta Raamatun mukana Jeesus on tehnyt jo rauhaa ihmisten kanssa. Jeesuksen Kristuksessa hän on sen rauha, joka, jos olisi ollut näin, että miten me voimme tyydyttää meidän Jumalaa,
Jeesus tytytti Jumalaa kaikella tavalla. Hän antoi elämää, itse uhrasi. Jumalan sanotaan, jos olisi ollut joku viha ihmistä kohtaan siitä, koska ihminen, hänen luomus oli tehnyt syntiä Adamin kautta. Jeesuksen teko on jo tytyttänyt sen. Ei ole mitään tekemään, kuin vastaanottaa Jeesus. Miellettää Jumalaa, joo. Justiin, eikö se ole mahtavaa? Tämä on mahtavaa. Tämä on kaikkea, mikä uskonto. Eikä sinä eikä minä, vaikka olisi ollut niin kaunis. Vaadi samaa. Joo. Tavallaan se on vaatimus, mutta Jumala ei vaadi mitään sulta, mutta se on oman tahdon kautta, mutta se on ainoa tie pelastukseen. Joo, että tämä on vapaaehtoinen niin kuin vastaanottaa se lahja, ja olisimme todella tyhmiä ja hullut, jos me emme vastaanottaisi. Mutta onko sulla jotain? Ei mitään, eikä me rukoillaan. Jos joku haluaa, sä et ole vielä tunne Jeesusta. Tunne tarkoittaa sitä, että sä et ottanut Jeesusta sun sydämeen, sä oot uudesti syntynyt, mistä puhuttiin, ja sä et ole varma sun pelastuksesta, että jos sä kuolet, niin ja kun sä kuolet, kaikki kuolee, se on selvä, mutta koska kuolet, mutta että sä menet taivaaseen Herran tykö, etkä kadotuksi, etkä helvettiin. Helvetti on todellisuutta, kadotus todellisuutta, taivas on todellisuutta Jumalan tykönä. On kaksi vaihtoehtoa vaan, ja jokainen meistä kuollaan joskus, ja siinä joku kaksi vaihtoehtoa, kaksi tietä sen jälkeen. Nyt mä rukoilen, jos haluat ottaa Jeesuksen vastaan sun elämässä, haluat uudesti syntyä ja pelastua ja saada Jumalan hengen asumaan sun sisässä. Herra, me Jeesuksen Kristuksen nimessä oikein siunaa jokaisen, joka tätä katsoo nytten ja joka on katsonut tätä. Jeesuksen nimessä, Herra, mä pyydän, että sä kosket tällä hetkellä ja toista mun perässä. Rakas kaikkivaltias Pyhä Jumala, haluan ottaa Jeesuksen Kristuksen, sinun poikasi, joka sinä annat uhrina minun tähteni ristillä. Haluan vastaanottaa hänet minun sydämeeni. Pyydän anteeksi kaikki synnit, jotka minä olen tehnyt, ja luovun niistä ja sanoudun irti kaikista synneistä ja uskon ja ymmärrän sen ja kiitän siitä, että sinun veresi tällä hetkellä puhdistaa minut kaikista synneistä. Ne on mennyt, eikä niitä ole enää olemassakaan sinun kirjoissasi. Minä uskon, Jeesus, sinä kuolit minun puolesta. Minä uskon, että sinä annoit henkesi minun puolesta. Minä uskon, että sinä olet Jumalan poika ja ihmiseksi ja lihaksi tullut Jumala. Tule asumaan minun sydämeni, sinun henkesi kautta. Sinetöi minun sydämeni, sinun pyhällä hengellä minun henkeni. Minä pyydän sinut asumaan ja luovutan elämäni tällä hetkellä siinä. Ja kiitän Herra, mitä sinä olet tehnyt minun puolesta. Kiitos kaikki valtias, Isä Jumala, Jeesuksen poikasi nimessä. Amen. Amen. Ja paljon onnea, kun olet uudesti syntynyt. Ja jatka lukemassa sana. Tämä on meidän hengellinen ravinto, joka menee sinne henkisielu-ruumitkin myös vahvistaa, kun me olemme uskossa. Oikeasti Pyhä Henki vahvistaa meitä. Mutta jatketaan seuraavalla podcastilla. Ja kiitos, kun te voitte, mikä se on subscribe, mikä se on sen, tilata meidän kanavan, lähetä toisille. Ja laittaa like, mahtavia ja erittäin hyvä erikoisia opetusta sanasta ja profeetallisella voitelussa, joka on todella tärkeä. Ja sitten lukekaa Jumalan sana päivittäin. Tämä on meidän hengellinen ruoka. Siunausta ja nähdään. Hei hei.